tämä on nyt noussut tähän ja ihanaa, että Ilkka Herlikin nosti tämän näin vahvasti, koska siinä myös sitten hiilen sidonta, ilmaston hillintä, fotosynteesi, se tarvitsee ne ravinteet. Biomassa on hiiltä ja vettä, mutta myös ne keskeiset ravinteet, joita kasvuun tarvitsee. Ja sitten kun me tässä luonnon kanssa yhteistyötä tehdään ja ruokaa tuotamme, viljelemme maata, niin viedäänkö me tämä työ maaliin? Ja tämä on nyt semmoinen suuri kysymys, että korjaammeko me ne ravinteet, joita meidän kasvimme sitovat biomassa, vai jätämmekö me ne sinne vaan maatumaan? Ehkä niitämme, mutta sinnepä ne jää, kun ei ole markkinoita kaikelle kasville, kaikelle sadolle. Ja tästä tulee se biokaasu. Se on puuttuva linkki, se pitää saada pelittämään, että niille nurmille, sellaiselle biomassalle, jota me viljellään pelloilla, löytyy markkina. Tämä on semmoista työtä, mitä me MPK:ssakin pyrimme kovasti vaikuttamaan, että me saataisiin ne pellon biomassaa korjattavaksi, löytyisi markkinat, otetaan energiat irti, jos ei ruoan muodossa, niin sitten kaasulla ja mädätepeltoon sinne, missä sitten taas uutta kasvua kasvatetaan. Eli tässä on iso semmoinen niin kuin pullonkaula ja jarru tässä vesiensuojelussa, jota haluan alleviivata. Eli mennäänpä siihen suomalaisen viljelijän näkövinkkeliin sitten tuossa EU:ssa. Olemme pohjoinen maa. Ja tuossa on tosiaan kuva, jonka Helena on minulle joskus toimittanut, eli siinäpä se näkyy, että meillä sataa enemmän kuin haittuu ja salaitus on se meidän keskeinen asia tässä. Ja sen kertominen tuolla Brysselin pöydissä, niin se ei ole ihan helppoista. Vesitalous on tuolla Euroopassa hyvin paljon kastelua. Piste. Eli tämä kuivatuspuoli, että vettä voi olla liikaa, niin sitä pitää toistaa ja toistaa. Eli vesitalous on sekä kastelua että kuivatusta. Ja tämä on semmoinen, mitä tosiaan sitten ei paljon muuta kuin minä ja ruotsalainen kollega siellä ympäristöryhmässä jaksamme toistaa, koska muilla se ei ole semmoinen syy. Ja tämä rikkaus sitten haastaa, kun meillä on vettä paljon. Sama kuva kuin Antonilla oli jo, eli tämä meidän vesien suojeluluokituksen kuva. Meillä on sinisiä järviä paljon tuolla Itä-Suomessa, mutta sitten meillä on tietenkin tämä rannikko, jossa on sitä ongelmaa, ja tietenkin se on se erosio siellä se pääasia, ja se, että vesi nousee meidän pellolle ja vie meidän ravinteet. Me voidaan se nähdä niinkin päin. Tulva nousee ja vie meidän ravinteet. Eli miten me tehdään näille tulville tulevaisuudessa, kun sadantaa tulee lisää, se on yhteinen juttumme. Se on peruskuivatusjuttu, ja siinä sitä yhteistyötä tarvitaan, johon myös kansliapäällikkö vahvasti viittasi. Eli tämä on sitä ydinasia tässä kuivatuksessa, että miten me saadaan tämä rikkaus toimimaan niin, ettei se meitä vie turvioon. Ja tämä indikaattori on sitten toinen asia, tämä Itämeri-indikaattori, eli tämä ikään kuin liihavesi plus sitten tai väärinä aikoina valuva vesi, että totta kai kesällä jopa tarvitsemme kastelua ja tulevia vuosina ehkä enemmänkin. Mutta ylipäätään tämä liiallisen veden haasteet ja sitten toinen on tämä Itämeri-indikaattori, että hyvin paljon peilataan sitten Suomea siihen Suomen niin kuin, tavoitteiden, vesiensuojelun tavoitteita tähän Itämeren tilaan. Ja mä haluan näyttää nyt tämmöisen kuvan, jonka norjalaiset ovat yhteistyössä tehneet. Eli tässä on nyt vähän heikko kuva, mutta kuitenkin mä selitän. Tässä on 1850 ja siitä mennään sitten 2150-luvulle X-akselilla. Ja tässä on sitten ikään kuin tämä Itämeren tila. Ja se oli hyvällä vihreällä puolella tuolla ihan 60-luvulle asti, kunnes sitten Itämeren alkoi tulla niitä ravinteita, joka näkyy sitten tässä esimerkiksi HELCOMin mittauksissa niin typen kuin fosforin päästöjä. No niin, siellä oli kyllä maatalouden hajakuormitusta, oli jätevesiä ja oli teollisuuspäästöjä. Havahduttiin niihin ja hyvin dramaattisesti, mutta aika nopeastikin pystyttiin jo vähentämään niitä päästöjä tässä sitten. Ja nyt me ollaan oikeastaan tässä ajassa tuolla 60-luvun tasolla, jolloin meri vielä voi hyvin. Mutta ei se kuitenkaan voi hyvin, koska siellä on sitä sisäistä kuormitusta, jonka Anton otti hyvin esille. Eli kestää aikansa ennen kuin se meri toipuu. Ja siinä mielessä meidän pitää hyväksyä tämä, että se vie aikansa. Vaikka me kuinka paljon vähennämme ulkoista kuormitusta ja sitä pitää tavoitella, niin se on sitten vasta 2150
Tämä pitää niin kuin ymmärtää. Ja sitten myös tässä politiikkavalmistelussa ei me kestetä näitä lyhyitä syklejä, esimerkiksi mitä tässä yleisessä maatalouspolitiikassakin on, eli 5 ja 7 vuoden välein tehdään. Tämä aikajänne ei riitä. Luonto toimii pitemmällä aikavälillä, koska se on se tasapaino. Että Meri muistaisi, että se on joskus ollut vähän karumpi kuin tänä päivänä, niin kuin Antti sanoi. Eli tässä on myös tätä helkomindaattaa vielä enemmän. Täällä on tätä typpeä ja fosforia ja totta kai muut sektorit, pistekuormittajat ovat pystyneet nopeammin vähentämään kuin me viljelijät, kun me olemme siellä luonnon äärellä tulvien niin kuin sanotaan, tulvat säätelee hyvin paljon, eli tekevät usein tyhjäksi niitä meidän töitämme, eli se on niin haasteellista, mutta prosenttiaalinen osuus tietenkin sitten meillä on suuri, mutta pitää myös sitten katsoa niitä ihan oikeita kilojakin, eli kun pelataan liikaa prosenteilla, niin nähdään ehkä meidän rooli vielä karumpana kuin se on. No, kun tämä on tämä tausta, niin mehän käytiin tässä pari vuotta sitten meidän ympäristöryhmänkin kanssa tuolla komissiossa puhumassa näistä ympäristösuojelutavoitteista ja nimenomaan vesisuojelutavoitteista. Ja silloin siellä ympäristöpääosastossa niin tämmöinen Claire McCampbell piirsi tuommoisen kuvan ja sanoi meille, että me tarvitsemme nämä täydentävät ehdot, jotka on tässä yleisessä ympäristöpolitiikassa. Eli nämä kaikki hyvät käytännöt, maatalouskäytännöt, laitat riittävästi siementä ja hoidat peltoja hyvin, niin, jotta saat ne ikään kuin suorat tuet, niin ne on siellä pohjassa. Sitten meillä on nämä direktiivit, tämä vanhin vesiensuojelun direktiivi, nitraattidirektiivi taustalla siellä, ja sitten tulee tätä vesiputkaria 2000-luvulta peräisin. Ja sitten jos se rupeaa riittämään, nämä vapaaehtoiset ympäristöohjelmat ja tätä VPD:tä, eli vesipuitedirektiiviäkin nimenomaan vapaaehtoisesti tänä päivänä viedään läpi, niin jos se rupeaa riittää, niin sitten tulee pakko. 2 vuotta sitten sanottiin, että sitten tulee teille viljelijöille pakko. You need to force farmers to increase the quality. Ja ei sitä niin vaan voi force, ei voi pakottaa, jos niin kuin luonto toimii ja me yritetään sillä luonnon niin kuin ehdolla mennä. Tämä on aika jännä. Ja sitten tässä pitäisi nimenomaan nähdä tämä pohjoinen liian veden riski. Ja kun me tuosta nitraattidirektiivistä, minulla oli toinen sessio, haluan kertoa vaan, että siellä on niin kuin käyty ja puhuttu ja yritetty kuvata tätä Suomen olosuhteita. Että ei niin ole ihan niin yksinkertaista, kun meillä tätä liikaa vettä on, niin sitten mulle lyötiin sellainen raportti käteen, että tätä on noudattaneet ja tässä on 100 ja siellä oli aika kummallisia asioita, täytyy sanoa niin kuin Suomesta. Mutta sillä komissio on mennyt ja hän sanoi, että kun ei ole parempaa raporttia, hän ottaa tämän, onko sulla parempi? No ei mulla ollut. Eli tässäkin mä niin vaan peräänkuulutan sitä tutkimuksen äärimmäisen tärkeää roolia tässä. Ja mä ymmärrän, että rahoitusta ei ole ja pitää priorisoida, mutta oikeasti me tarvitaan tutkimusta paljon ja lisää, jotta me saadaan komission virkamiehetkin vakuuttuneeksi näissä asioissa. Että me voidaan niin vieläkin jatkossakin käyttää sitä talonpoikaisjärkeä ja tässä vesiensuojelussa, että ei niin kuin ihan liikaa vaadita, sanotaan näin. No, sitten on tämä meristrategiapuitedirektiivi tullut tähän vielä ja toimenpideohjelmat, kun näitä riittää. No se on sinne enemmän sinne kalastuksen ja roskantumiseen, puhutaan Itämerestä ja meristä. Ja on hienoa, että meillä on tietenkin HELCOMin Itämeren suojelutoimintaohjelma. Nämä kaikki. Ja kyllä niitä varmaan niin kuin tarvitaan, mutta kyllä siinä on sitten semmoinenkin puoli, että kun alkaa niin kuin yhdistelemään nämä viljelijän näkövinkkelistä kaikkia tarpeita, niin onhan se aika verkosto. Eli että kompastumisen varaa on ja sellainen tunne, että nyt tässä tulee ainakin itse viljelijänä nyt viime keväänä, kun tuli uusi ohjelmakausi ja kaikki, niin tuntuu, että mitä tässä uskaltaa tehdä, ettei tekisi virhe. Eli se on niin kuin semmoinen, piti tavata ja katsoa ja ennen kuin uskalsi sitten ne kylvövantaat laskea sinne peltoon. Niin se aito huoli siitä, että ei tekisi virheitä. Ne on aikamoiset ne vaatimukset sitten niin kuin viljelijän kannalta kuitenkin. No, sitten on seuraava aihe, mitä ajattelin, että onko nämä nyt sitten nämä vesiensuojelutoimet, mitä mitä meiltä pyydetään, vaaditaan, on korvauksen perusteena, onko ne oikeita ja kohdennettuja ja vaikuttavia. Mä olen laittanut tänne vähän vastauksia, niin kuin tällainen intuitiivisesti, mitä tuntuu. Eli ottaako EU ensinnäkin huomioon pohjoiset olosuhteet, niin sanon, että ei ihan näistä mun käynneistä siellä komissiossa, niin tuntuu, että ei ne kuitenkaan ymmärrä.
Et pitäisi vaan vielä enemmän viedä viestiä. Ja sitten tämäkin puoli, että kun on kuitenkin Euroopan viljelijäjärjestöt, ne on kuitenkin Keski-Eurooppa ja Etelä-Eurooppa. Me ollaan Ruotsin kanssa siellä Pohjoisdenmaa, Tanskakin on jo aika paljon Keski-Eurooppaa ja Ruotsilla on vielä se Skåne. Niin kyllä me aika niin kuin yksin näin Nurmi-Suomena ollaan siellä. No, onko tämä Itämeri-indikaattorina liian painava? Niin kyllä mun mielestä on. Tuossa tuli kyllä nyt hyvin tuossa Antonin esityksessä myös sitten tätä sisäistä kuormitusta ja järvipuolta. Ja sitten tuli se indikaattori, se A-klorofylli, mistä mä olin kiitollinen, että hän nosti sen. Nyt ei ihan vaan katsota sitten pelkkää ravinnetilaa päästöjä, että siellä on muutakin. Ja tämä toimien vaikuttavuus, niin kyllä tässä meillä vielä on tekemistä, mutta ei missään nimessä meidän työ ollut turhaan. Eli pitää jatkaa ja uskoa, että joskus sitten tuleville polville se näyttäytyy hyvänä. Mutta sitten samanaikaisesti just tuli viime kuussa Euroopan tilintarkastustuomioistuin julkaisi tämmöisen erityiskertomuksen ja sen mukaan sitten ravinnepäästön vähentämisessä edistyminen on ollut vaatimatonta. Ja se oli mielenkiintoista, että se verranne vuosi oli 2012, yksi vuosi otettu vain Suomen osalta ja verrattu sitten vuoteen 2007-2013 ja hyvin niin kuin aika rohkea veto, niin kuin sanon noin, sellaisella niin kuin tällä pohjalla, mikä tehdään. Eli tämä tarkoittaa sitä, että aika ohuella aineistolla ja tutkimuksella tehdään sellaisia, että ollaan niissä vanhoissa viesteissä, vaikka ollaan paljon parannettu. Tässä taas haastan vaan enemmän numeroita ja enemmän tutkimusta, mutta mä tiedän kuinka vaikeaa se on. No tähän mä menen nyt enempää, tästä Anton jo parempiakin lukuja, eli no, sen verran, että kun tuolla ministerin kanssa niin päivitettiin näitä Helcomin ministerikokouksissa, niin Suomen päästövähennystavoite on 356 tonnia ja nyt se on päivitetty myös 440. Ja Suomen osuushan se on semmoinen alle 10 noista päästöistä oli Itämeren tuolla aikaisemmalla kaudella, mutta ei mennä nyt näihin numeroihin, Antonilla oli parempi kuva. Mutta tähän mä haluan jäädä. Eli olemme parantaneet jatkuvasti ja jo ennen EUta. Eli kyllähän Suomi on jo 70-luvulta, jo sanotaan 60-luvun lopulta, kun tässä niin kun on näitä maaperän tutkimuksia seurannut, niin oli tätä tiivistymistä, puhuttiin jo akselipainoista 70-luvulla ja silloin tuotiin tuo sijoitusolotus tuotiin vahvasti 70-luvulla ja siirryttiin kasvittomasta kesannosta viherkesantoon, tuli ne puhteutumiskentät ja nähtiin, että hyvänen aikaa, kun kesantoon päästään kaikki nitraatit, että takaisin pitää panna kasvamaan. Nämä tuli 80-luvulla sitten nämä viherkesantoasiat ja sitten tämä, että me olemme todella vähentäneet lannoitusta hyvinkin dramaattisesti. Eli paljon ollaan tehty, siis 78-luvulla jo, ja sitten kun tultiin EU-puolelle, niin oltiin jo valmiina tuossa erosion merkityksessä, tuli vähennetty maanmuokkaus ja perustimme pientareita suojakaistoja, jotta maa pysyisi pellon puolella. Eli ravinteita tarvitaan, mutta ei saa karata ja ne pitää pysyä siellä pellon puolella, niin kuin alleviivattiin jo aamulla. Eli kyllähän tässä on tehty, ja nyt 2000-luvulla tietenkin on teknologia kehittynyt, eli tulee nämä jaetut lannoitukset, esimerkiksi lyppi kannattaisi jakaa, kun katsotaan miten ne sää kehittyy, että onko suotuisa kasvu, niin sitten voi sitä lyppiä antaa, jos ei, niin sitten ei anneta niin paljon. Eli kasvun ja säiden mukaan, kun mennään luonnon äänellä, seurataan mikä se kasvukauden story on. Ja muutenkin tämä täsmäviljely onhan sitä ollut jo aikaisemminkin, mutta 2000-luvulla niin varsinkin se on alkanut itseensä ajamaan enemmän sisäjätä mahdollisuuksia ja toivottavasti tulevaisuudessa myös sitten pienemmille tiloille. Nyt mä haluan nostaa tämän ajan ja 2010-lukuahan me eletään ja haluan nostaa tämän Vahan Pariisin viesti viime joulukuuta. Että ilmastokokouksen, jossa peräänkuulutettiin tätä hiilensidontaa biomassaan. Totta kai niin kuin enemmän sinne metsien puolelle, mutta myös pelto voi olla hiilinielu. Se voi sitoa hiilidioksidia siinä fotosynteesissä. Se tuli ihan kirkkaasti siellä esityksissä ja palavereissa niin kuin sisälle. Ja myös siellä kyllä Pariisin sopimuksen artikloissa niin kyllä se niin kuin näkyy se, että maan hiilikuntoa kannattaa hoitaa ja myös sitä hiilen
sidontaa hyvään kasvustoon ja hyvän kasvuston siis hoitoon, että pidetään vireänä kasvusta. Ja tämä on nyt semmoinen juttu, joka nimenomaan, kun on ollut puhetta, että se on yhteydessä myös tähän vesinsuojeluun, koska hiilen sidonta, ilmastonmuutoksen hillintä vaatii ravinteita, eihän se kasvi tyhjästä kasva. Ja tässä mulla on tämä kuva, mitä me ollaan tämmöinen pyöritetty, eli me nähtäisiin tämä hiilen kierto, me voidaan tuottaa ruokamme, me sidomme sinne hiiltä, totta kai me päästämme sitä, mutta taas sitten kun meillä on tuottavat maat, metsät, me sidomme sitä hiiltä takaisin. Ja nähtäisiin niin kuin sen hyvän maan hiilipitoisuuden ja sinne hiilikunnon lisäksi myös sitten tämä biomassojen kierto. Eli nämä kaksi tasoa opittaisiin niin näkemään. Ja se on myös sitten sitä vesiensuojelua. Ja nyt mennään tähän sitten tämän päivän seurantaan, onko se riittävää, onko indikaattorit kohdallaan. Ja sanokaa, jos mä väärässä, mutta musta tuntuu, että vieläkin on vähän niin kuin näin, että meillä on mittauspiste, no tässä on nyt meri voi olla järvikin, sitten meillä on tämä joki tässä. Sitten me tehdään pellolla kyllä toimenpiteitä, meillä on suojavyöhykkeitä ja meillä on toimenpiteitä, pyritään niin kuin sieltä lohkolta sitten ikään kuin pitämään ne ravinteet niin hyvin siellä pellossa kuin suikin. Mutta näkyykö se täällä mittauspisteessä? Tämä matka täältä pellolta sinne mittauspisteeseen, onko se liian pitkä? Mitä sillä välillä tapahtuu? Onko ne kaikki ravinteet, mitä täältä tulee? Onko ne oikeasti sieltä pellosta? Onko se vanhaa kuormaa? Eli on tässä vähän tekemistä ja tarkentamista. Ja me tiedämme, että siellä on sitä luonnon huuhtoutumaa, on niitä ylijuoksutuksia valitettavan paljonkin vielä. Niistä ei vaan puhuta eikä kirjaa pidetään kuullut. Ilmalaskeuma on aika merkittävä, typen osalta varsinkin. Ja sitten on tämä tosiaan tämä vanha kuorma. Eli ei tämä on niinku ihan kaikki, mitä täällä nyt näkyy, niin ei se tuolta pellolta välttämättä. Ja tämä meidän pitää vaan niinku avoimesti, mahdollisimman avoimesti ja luonnonmukaisesti ja luonnontieteellisesti siis niin, todentaa ja näin. Tämä on yksi pointti, että onko matka liian pitkä mittauspisteeltä sinne pellolle. Ja siksi meillä on semmoinen lohkohankekin, Raki rahoittaa sitä, kiitos siitä. Ja me yritetään pureutua juurikin tähän ongelmaan. Viljelijät tekevät yhteistyötä ympäristöministeriön ja syvien tutkijoiden kanssa. Ja sitten tämä, osa teistä tunnistaa tämän, Liisa puhuu taas tästä, mutta oikeasti musta vähän tuntuu näin, että meidän kannattaisi kuitenkin ruveta katsoa vielä tätä huuhtoutumisriskiä ja sitten fosforitilaa maassa. Eli silloin kun on matala kaikki hyvin, ja meillä on paljon täältä kyllä tämä meidän huuhtoutumiskenttien fosforilukukin on yleensä, siis sehän on sitä 10 tai vähän alle. Sitten meillä on semmoisia korkean fosforiluvun tai erittäin korkean fosforiluvun saitteja. Ja sitten me ollaan vedetty tämmöinen lineaarinen yhteys. Ja sen mä oon itsekin mitannut labrassa. Kun sä teet pikkusilla purkeilla sitä koetta, niin kyllä se saattaa lineaarisen funktio. Mutta sitten kun mennään sinne luonnontilaiseen aitoon profiiliin, niin onko se oikeasti näin? Että kyllä nyt Tuomas Mattila ainakin on puhunut siitä, että lanta ei ole lineaarista, mutta mä sanon, että ylipäätään nämä ravien käyttäytyminen, mutta maaperässä ei ole niin lineaarista. Eli jotenkin tuntuu, että eikö me voitaisiin vähän käyristää tätä, jolloin se sallisi tässä keskimääräisen fosforitilan maassa ravita kasveja niin, että ne saisi hyvän potkun. Mulla on itsellä semmoisia fosforiluvulta 10 olevia maita, ja kun en saa niille antaa sille, että ne saisi tämmöisellä, tässä nyt oli hyvät olosuhteet, niin kyllä oli vähän ikävää niin kuin antaa se fosfori niin vähäistä, mitä saa antaa. Eli tässä mun mielestä on sellainen paikka, koska sitten kun se juuristo kasvaa ja satotasot kasvaa ja on sellainen satotasokorjaukset, mutta siinä hetkessä kun se kylvetään, niin täytyisi antaa se potku sinne. Ja mun mielestä tämä perustaa, että please, katsokaa tätä vähän eteenpäin. Mä en ihan vielä usko, että se on valmis. Sitten tästä vielä mä haluan puhua, että miksi se perustuu, on nämä pikkunäytteet. Ja me ollaan niitä tosiaan analysoitu ja katsottu siitä se story. Mutta meidän pitää muistaa, että meillä on toimiva ojitus, toimiva rakenne, kasvipeite. Se pidättyy sinne se pintamaasta alaspäin liikkuva ravinne. Pohjamassa on paljon pidätyspaikkoja, paljon parkkipaikkoja, sanoi väitöskirjassa Tomi Peltovuorikin. Niin otettaisiin tämä niin enemmän siihen mukaan ja oikeasti enemmän tietenkin tutkimusta sitten myös tämmöisille kohtuullisen fosforitilan omaaville kentille. Tämä on se
mun juttu. Nähtäisin vähän syvemmälle sen ohjelman. No tähän mä nyt enää me ollaan tarkennettu ja me tavoitellaan nollataseita. Muualla EU:ssa tavoitellaan tämmöisiä tolerable taseita. Eli ollaanko me tässä menty nyt liian pitkälle. Ja sen pääviesti tältä päivältä on se, että perustana on tietenkin toimiva maas ja pitää olla ne ravinteet, pH, puhtaus myös kunnossa, ei viedä haitta-aineita tässä kiertotalouden huumassa. Biologinen kunto pitää totta kai olla ja pieneliöstö ja organinaines ja ne nämä mykorrhizat ja kaikki nämä totta kai kunnossa. Ja ilman muuta se lähtee vesitaloudesta ja sitten tulee se maanrakenne. Jos meillä on vettynyt löllömaa, niin eipä siitä ole mihinkään. Ei ole happea eikä se kanna ja se tiivistyy vaan eteenpäin. Eli tämä on vanha tuttu kuva luennolta. Eihän tuommoinen vetele, että kyllä meidän täytyy saada maanrakenne kuntoon ja happi ensin ja sitten vasta vesi ja sitten ravinteet. Sehän on se marssijärjestys. No niin, aika menee. Mä menen aika nopeasti. Kello ei ole soinut vielä. Joo, menisin kohta 5 minuutin. Okei, selvä. No niin, nyt pysytään 20 liasta. Elikkä, kun me puhutaan vastuullisesta ruoantuotannosta, sitähän tämän päivänkin niin teema on, niin meidän pitää kuitenkin ymmärtää, että siellä on aineiden kierto luonnossa. Me ollaan luonnon kanssa tekemisissä eikä me voida niin kuin elää suljetussysteemissä. Ja se pitää nähdä niin kuin semmoisena perusasetuksena. Ja sitten tietenkin se, että jotta me voidaan ympäristöisesti kestävällä tavalla tuottaa, niin se talous pitää olla kunnossa, että voidaan investoida niihin teknologioihin, mistä nyt on ollut puhetta tämän päivän aikana ja sitten ylipäätään, että on se sosiaalinen hyvinvointi ja se on siellä tuottavalla maalla. Se on sitä resurssitehokkuutta ja meidän kannata turhaa kylvää, jotta vaan kylvetään, jotta saadaan pinta-alat täyteen. Ei, vaan kun kylvetään, niin meillä pitää olla niin kuin se tuntuu, että se voi onnistua. Ja me aina ladataan ne onnistumiset, mitä sinne siemenenkin on ladattu, ja jos on vielä ilman hyvästua ihan oikeasti. Mutta se usko pitää viljelijälle antaa ja taata näin keväällä. Lopuksi täytyy muistaa, että viljelijä ei voi hallita säitä, varsinkaan täällä pohjoisessa. Meillä ei oikeasti ole paljon aikaa, meillä on niin lyhyt se kasvukausi, että on se nyt ihan eri lailla tuolla EU-maissa muissa Keski-Euroopassa katsella, kun niillä on aikaa vaikka kuinka paljon kylvellä syksyllä ja keväällä. Meillä on tosi pieni se rako, savialueella vaan muutama päivä. Ja me ei voida hallita sitä vanhaa kuormaa. Mä painotan tätä sedimenttiä, se tuli kyllä jo hyvin tuossa aikaisemminkin. Ja sitten noita hoitotöitä, eli sitä biomassan korjuuta. Ja siihen me tarvitaan sitä biokaasua ja apua yhteiskunnalta. Mutta kaikkein suurin asia on tämä, me emme voi yksin panostaa tähän peruskuivatukseen eikä saleutuksen puhutaan putkiremontista. Paljon on korjausvelkaa. Jos on meidän Suomen teistöissä, niin kyllä on meidän saleutusputkissakin paljon korjausvelkaa. Ja sieltähän se ponnistaa tämä meidän vesiensuojelu. Ja tämä on meidän Suomen juttu. Me ollaan samalla sisämarkkinoilla meidän virkamiesten kanssa EU:ssa. Meidän pitää panostaa tällaisiin asioihin, kun niiden ei pidä. Niin tämä on semmoinen iso kustannustekijä. Eli yhteistyöllä eteenpäin, niin kuin Jaana sanoi. Tämä on ihan meidän yhteinen asia, yhteinen ympäristö, yhteinen ruokahuolto, kansallinen huoltovarmuus.